No niin, hei taas. Tänään on vaimo ruvennut vaihteeksi tekemään Karjalan piirakoita. Ja onpa aika kauniita. Kauniita ja täytteenä näyttää olevan tällä kertaa riisiä. No, voidaanko käyttää sitten nimitystä Karjalan piirakka, kun siinä on riisitäytettä. Kaihan se EU siitäkin rupeaa motkottamaan, mutta oli miten oli. Vaimo leipoo paljon ja pojat, varsinkin nuorempi, tykkää kovin paljon riisipiirakoista. Ja siinä on kauliminen menossa. Onkos leipurilla mitä puhuttavaa tällä kertaa? Terve! Sawadee-kaa! Sunshine head and piilakka, not a liisi piilakka. Heppacham, haa heppacham. Taikina on sekoita itselle venäjauhoja ja jauhoja. Ruisjauho. Ja purju ja vettä ja suola. Ja liisipuulo on tämä kiehetty isille ja maito, voita, vettä. Ja siitä, ja siitähän se hyvä täyte, yksinkertainen, edullinen ja ravitseva täyte myöskin tulee. Ja seuraava vaihe näyttää olevan se, että kun toinen pelti tulee valmiiksi, sitten ne siirretään tuonne uuniin ja uunin lämpötila asetetaan reiluun 220 asteeseen. Että kypsyminen tapahtuu suht nopeasti ja tulee mukavan rapsakoita, piirakoita. Ja uunissa peltiä pidetään noin 20 minuuttia, ei sen kauempaa. Vieläkö kokilla on jotain sanomista tähän ennen kuin sitten otetaan uutta videoa valmeista piirakoista? Kun ketä on tukka, vaikka subscribe ja tekee share ja antaa isän silleen. Joo, muistakaa katsoa video, YouTube-videopäivityksiä Isan Finland. Kyllä. Ja se tilaaminenhan käy varsin näppärästi. Ja monta luokkaa minä laitoin videossa ja on tai Aasian resepti on monta ja kun tukka katsoo meidän, no heippa! Hei hei!